Huhhuh, on ollut kyllä hurjan kiireistä pari viikkoa. Viime viikonloppuna oltiin Rautavaaralla kelekka-ajoissa mahtavaa 85-83 kelekkaa. Hieno tapahtuma. Ja nyt ollaan perjantaissa 20. Onko tämä 4. päivä? Valmistaudutaan Rovaniemelle lähtöön. Ollut ihan julumetun hässäkkää. En ole oikein kelekkaan kerännyt tähän yhtään mitään. Sen verran katsoin läpi, että on suunnilleen ehjä. Ja Savossa on tullut viimeisen 2 päivän aikana niin 25, tuonne meidän pihaan melkein 30 senttiä lunta. Tätä yötä päivää on saanut tehdä lumihommia ja koko ajan sattaa lisää. Rovaniemellä viime yönä reilu parikymppinen pakkasta ja ihan kirkas talavikeli, että ihan täysin erinäköinen, mutta ei mitään, kelekka on jo kyyvissä. Rupen nostelemaan varaosat, työkalut kyytiin ja siitä lähtee taas yksi kisareissu. Eli suuntana Rovaniemi ja Mäntyvaara ja huomenna kisataan. Katsotaan missä vaiheessa tämä video saa juluki. Voi olla, että menee pellon kisaakin samaan putkeen. Eli viikon päästä lauantaina ollaan pellossa. Ja tuossa viikolla välillä pitäisi vielä käydä Saksassa työreissu. Niin voi olla, että nyt ei editointiosastolla ole aikaa tähän hommia, mutta katsotaan, niin ei mitään. Tervetuloa matkaa. Tästä lähdetään ajelemaan kohti Rovaniemeä ja siellä ollaan yötä ja huomenna kisataan. Yes. Ja hip hop, näin ollaan reissussa. Pyörät pyörii 500 kilometriä nokka kohti Rovaniemeä. Hei, matkasuunnitelma. Mennäänpä vitostietä pohjoista päin. Ja huomenna yötä vasten tullaan sitten nelostietä Oulun kautta kotiin, jos siellä on sitten vähän huoltoasemia, missä voisi topata. Itse tuossa äsken, kun sanoin, että en ole tehnyt mitään, niin tuossa pakkasin kamoja, niin onhan mä tehnyt viikolla vaikka kuinka paljon, mutta kun ei vaan niin kuin ihminen muista. Yksi asia, mikä on tehty, niin nyt tuli tähän kisaan tieto, että lämmityspukeissa pitää olla sivusuojat. Aikaisemmin riitti, että oli takasuoja ja ihan hyvä sääntö. Aiheutti sen, että yhden illan sitten kaikista jämämateriaalista, mitä tuolla tallinta sattu löytymään, niin rakensin vähän suojia niihin lämmityspukkiin. No nyt siinä on sivusuojat. Ei ole mitkään hienot eikä ole mitkään ihan hirvittävän suojaavat, mutta on tehty. Sitten mitä muuta on tehty, tuli tieto, että tässä oli jo aikaisemmin ilmoittautumisessa, eli jokaisella kelekkakunnalla pitää olla Rovaniemellä, Mäntyniemellä 6 kilon sammutin. No siitä tuli 54,90 lisäkuluja tähän harrastukseen. Tokmannilta kävin hakemassa sammuttimeen ja tsekkasin vielä, että se on sitten tarkastettu. Eli uudessa APC-luokan sammuttimisessa näyttää olevan kotikäytössä, niin 10 vuotta niinkin pitkä on tarkastusväli, kun se on kotikäytössä. Niin tämä 21 tehty sammutin, niin hyvin piisaa. Eli sammutin on hommattu. Sitten säätelihän minä vähän tuota kelekkaa. Siellä on pikkusen voimalinjaan tehty taas muutoksia edellisen kisan jäljiltä. ETS kävin jopa yhtenä iltana koeajamassa tuolla kotona sitä peltohommissa. Tamppasin pellolle radaan ja että annan sen 2 päivää kovettua ja sitten lähden koeajamaan, että olisi vähän semmoinen kisamainen olosuhe. Niin tamppasin plussakelillä ja sitten oli 20-15 astetta pakkasta yöllä, niin se oli ihan pelkkää teräsbetonia, ei siinä pystynyt ajamaan oikein millään tavalla, mutta voimalinjaa on vähän muutettu. Vaikka kelekka Kemijärvellä kulukin ihan hyvin, niin se mutkista lähössä varsinkin, niin se vaan sutii. Se ei pikkusen niin kuin liian nopeasti vaihto pienelle pykälälle ja ei oikein pitoja löytynyt sitä matosta, niin nyt on sitten yritetty vähän sitä korjata pienellä voimalinjan säädöllä, että vähän saisi pitoja. Pikkusen huippunoppeudessa menettää, se ei jaksa nyt kiertää ihan niin kovasti tai kulkee niin kovasti, mutta tärkeää, että saisi niistä mutkista irti paremmin, niin sitä on nyt tuossa tehty. Ja tietysti kelekka on huolettu, eli käyty läpi kaikki linkut, atelastot, jousitukset, kaikki mahdolliset, että ne on ehjät. Ketjukoteilu on avattu, tsekattu ketju, rattaat, öljyt vaihdettu. Ja tämmöistä perushuoltoa käyty läpi, että ei ole mitään erikoisimpia missään. Ja
näillä eväillä, että itse asiassa aika paljonkin tässä pari viikkoa, tai oikeastaan tällä viikolla on tapahtunut, että pari iltaahan me tuon kelekan kimpussa sitten kuitenkin häärin, niin jotain on tehty, että nyt ihan kuitenkaan pohjalta, vaikka äsken tuli tosiaan sellainen fiilis, että ei tässä ole kuvaa lähdetty ajamaan, mutta ei mitään, nyt paikutellaan kohti pohjasta. Vastustaa, niin ne alkaa vastustaa. Tässä ollaan pari kilometriä, itässä kilometri on matkaa tulitaukoa, eli tullaan tuohon Oulu-Kuusamo-tielle ja kärristä meni rengas. Enkä mä nyt varmaan kauanko mulla on ajokortti ollut, kymmeniä vuosia, parikymmentä vuotta, niin on vetänyt kärryä, jo ikikuuna päivänä mennyt kärrystä rengasta, vaan nyt se on nähty. Ja no eihän tietenkään ole mitään vararengasta mukana, eihän semmosia pietejä pysähdin tuohon levikkeelle ja koitin laittaa ilmaa tuohon renkaaseen, vaan eipä se sieltä toennu. Ja vähän vaarallinen paikka, sulla on lunta ja paskaa, niin pakko on päästä vähän turvallisempaan. Ja nyt tullaan kävelyvauhtia, nilkutetaan tuolla rikkinäisellä renkaalla, tästä on 600 metriä tulitavon pihaan, niin saan tuon kärrin turvalliseen paikkaan ja semmoiseen paikkaan, missä pystyy sitä operoimaan ja katsotaan, eikä se auto kun ottaa tuo, voi olla, että tuo vanne on nyt entinen, kun sitä on tuossa jäätikköä vasten veetty, mutta jättää kärri siihen, panna aisalukko ja lähteä Pudasjärveltä ehtimään rengasta, niin ei se mitään. Tämmöistä tämä on, kuuluu lajin luonteeseen. Tämä viikko on kyllä ollut haastava viikko kaikin puolin ja näkyy jatkuvaa. Toivottavasti nyt kaikki epäonni puretaan sitten tähän reissuun ja tähän matkaan, niin huomenna asiat onnistuu. Hibi! Joo, nilkutin auton nilkutin kärrin tähän tulitavon pihaan ja jätin tähän lukihin tämän ja hyppäsin auto ja ajan Pudasjärvelle ja nyt on rengas. Vanteineen kävi IK-holta hakemassa ja pullotunkki ja ruvetaanpa renkaan vaihtoon ja päästään eteenpäin. Tadaa! Uusi kumi alla, matka jatkuu. Menihän sille puolitoista tuntia, mutta lähdetäänpä puottelemaan Rovaniemelle. Rovaniemellä, kello on 7 ja ollaan jänkäjäppisen, eli kun jänkäjätken kynttilän sillan yli tultu. Lähdettäpä katastamaan kelekka tuonne Mäntyvaaraan ja siitä sitten kaverilla on yöksi. Matka jees, sattuu ja tapahtuu, mutta näin siihenkin se kuuluu asiaan. Perillä ollaan! Mitä into? Onko into piuhkeella? Tulee komia päivä. Ai että. 26 pakkasta aamulla ja komiat ravoitulee viime yöllä. Passapa lähti kilpahomma. Elikkä se on kisapäivä. Lähetään kahtomaan miten käy. Joo, nyt ollaan täällä tien varressa menossa tuonne Mäntyvaaraan. Ja on tässä viikolla koettanut vähän selvitellä tuohon kelekkaan kulkuja. Ja sain semmosen hyvän vinkin. Semmoisella pienellä osavaihdolla niin saa lisää kyytiä ja sovittiin sen osan myyjän kanssa niin treffit tänne levikkeelle, ettei kukaan huomaa, että eikä tiedä, että mitä osia on treidattu täällä, niin tässä vähän aikaa odotellaan ja nyt on kovaa käsi, kun saa uudet osat kelekkaan, niin katsotaanpa, otetaan osat kyytiä ja lähdetään sitten Mäntyvaaraan ja pistetään ne vielä paikalle ennen ensimmäistä erää. Niin sitten lähti. Siinä se poistui, osaantui ja en uskaltanut kuvata sitä. Tässä se on. Kuskikokkaus on pietty ja kiva yllätys. Me ei ajeta harjoituksia tänä päivänä. Että nämä minun piilo-osat, mitä piti testata tuossa, niin niitä ei pääse nyt testaamaan. Että nyt pitää kyllä miettiä, että mitä tekee.
laitteeko vakio-osat paikalleen vai lähteekö rohkeasti eka erään. Eka erässä, jos oot seitsemäs, niin pääset seitsemäntenä valitsemaan lähtöpaikkaa seuraavaan erään, niin sillä on aika iso merkitys. Mitä tuut? Aletaan pikkuhiljaa kääntyä iltapäivän puolelle ja päästään meidän luokkiin sitä myöten liikkeelle ja sitten ruvetaan ajokamat vaihtamaan päälle. Ei ole harjoituksia siis ollenkaan ja mietin tuossa sitä voimalinja-asiaa, mutta mennään nyt uusilla osilla. Voi olla, että menee ihan sytteen taas. Voi olla, että menee hyvin, mutta voi olla, että tulee ihan katastrofi tuosta ekasta lähöstä, mutta mietiskelin, täällä on niin paljon nyt paikallisilla kavereilla etua, että en tunne yhtään rattaa, enkä tiedä yhtään miten se käyttäytyy, niin joka tapauksessa tuo eka erä menee ihan opetteluun, niin testataan nyt siinä ja sitten sen jälkeen kaksi viimeistä erää, niin sitten tietää. Ei mitään, ajokamat päälle ja ruvetaan valmistautumaan omaan kisasuoritukseen. Ja näin startti tapahtuu. Katsotaanpas, onko se ylisirkka, joka sinne kärkeen työntää. Siinä on Huhtanen ylisirkka. Huhtanen nyt on vähän radalta ulkona. Päästään kyllä hienosti siitä kärjen ohitte. Ylisirkka kärkeen. Julkunen perää. Iisalamen laha ja Suomen Vintage ja 7-luokan kilpureille. Huhtanen pienen ulkomaan matkailun jälkeen kolmontena. Ja tiukasti siinä numerolla 19. Joona Välikangas neljäntenä. Julkunen aivan ylisirkan kontissa kiinni. Huhtanen, joka aina on lämpeä tuohon erän loppuun. Ja hienosti kyllä tulee ensikertalainen numero 19 Joona Välikangas. Ja Joona Välikankaan perästä Davidilla 205 Karvon Jaakko ylisirkka kärjessä. Julkunen on isku etäisyydellä, mutta vielä pitäisi pikkusen päästä lähemmäksi. Alkaa hakemaan eri ajolinjaa. Huhtasen perässä Välikankaan poikahan oikein hakee hienoa linja, kyllä. Välikankaan Joona. Kyllä siinä näkyy tuo Välikankaan perheen kilpailu- ja kelkkailutausta. Maalisuoran mutkanne viimeiselle kierrokselle. Hieno on kyllä tuo Petenkin ajolinja tänne suoralle. Pitkältä penkalta vauhtia hakien. Noin! Ja lähes ylitti koko pöytähyppyri. Julkunen vähän enempi siihen himmaa.
ja turvallisesti kolmasena välikankaan Joona. Ja 163 ylisirkka. Noin tulee tänne maalia kohti, eli ensimmäisen erän voittoa. Näin hienosti 163 Petri Ylisirkka, 7-luokan ensimmäisen erän voitto. Kakkoseksi hienosti Julkunen. Ja kolmanneksi Joona Välikangas. Joonalle käsiä yhteen, ensikertalainen ja heti kolmanneksi. Eikö ne kaikki huippu-urheilijat jo Red Bullia? En tiedä antaako se siivet, mutta eka erän toinen. Meni hyvin. Lähtö oli hyvä. Olin kolmas. Sitten kaveri meni eestä pihalle, nousin toiseksi ja pystyin pitämään sen paikan loppuun asti ja pysymään jopa ykkösen perässä, niin ihan hyvä. Kelekka ei kierrä ihan niin kovaa kuin sen pitäisi, eli tuossa näkyy kyllä se jäykkä veto, mutta ei muuteta, kun se meni noin hyvin. Pidetään tuo nyt kuitenkin. Hyvä alaku kakkonen ekassa erässä, mutta kädet on kyllä ihan puhki. Oli tosi raskasta. Startti tapahtunut luokassa 7 ja Julkunen kärki. Punkaata ja Julkunen. Ja perässä Ylisirkka. Ja onko Karvo Jaska siinä kolmantena tässä vaiheessa? Kyllä, 205 Karvo. Perässä Davidila, joka ekassa erässä harrasti lumihangen ja lumen pinnan tutustumista. Ylisirkka on tullut kärkeen, kyllä. Ylisirkka kärkeen, Julkunen kakkonen. Nyt on jännä nähdä sitten, että kun Julkunen aivan Ylisirkan perässä, kuinka meille käy. Ylisirkka kurkkii taakse tuolla takapenkassa ennen kuin tullaan tähän maalikummulle. Loikkauttaa menemään, Julkunen tulee pikkusen miedommalla ajolinjalla. Karvo kolmosena ja Joona on noussut, Välikankaan Joona on noussut neloseksi. Ylisirkka kärjessä. Ja Huhtanen siellä pöläyttää Davidilasta ohitten, että hyvä, että Davidilla pysyy kyydissä. Osuu sen verran tuohon olkatappiin artikattiin, että vähän täräyttää. Ylisirkka, Julkunen, kukas on kolmantena? No sehän Joona Välikangas on noussut kolmanneksi. Hienoa kyytiä poikaa. Ja Huhtanen tulee neloseksi. Ja Välikankaan Joona kolmantena. Huhtanen ajaa Välikangasta kiinni. Saa nähdä kuinka käy, saako kiinni. Sen verran vakuuttava ollut Joonan ajo tänään. Sitten 189. Painaa. Ja Ylisirkka toiseksi viimeiselle kierrokselle. Julkunen aivan lähellä. Ja kyllä lähellä on. Lähellä on, että Julkunen jo Ylisirkka ohittaa. Julkunen on ottanut nyt taisteluvaihteen päälle. Ja Ylisirkka siellä edelleen muutaman kelkan, mitä kerkesi ottaa tuossa edellisen kierroksen Julkunen hyökkäyksen jälkeen eroa. Julkusella on niin elettömän näköistä tuo ajaminen. No ei siinä kyllä Ylisirkkakin selkäköyrissä painaa menemään, siinä on enemmän tällainen adrenaliinipuusti. Julkunen istuskelee lyksin päällä melkein kuin olisi sunnuntai-ajelulla, mutta vauhti on kova. Ja vielä yrittää leikata tuolta ennen maalikumpua, eikä kyllä kauaksi jää. Ylisirkka, 7-luokan toisen erän voittoa, Julkunen perässä kakkoseksi. Sitten katsotaan, että kumpi tuli ennemmin, Huhtala, Huhtanen vai Välikangas. Kyllä se Huhtasen Pertti on.
niin, toinen erä takana ja toinen jälleen. Hyvä erä, hyvä lähtö ykkösenä. Kaveri tuli ohi ja ihan perässä roikuin ja kaksi kertaa kävin ihan rinnalla ja yksi mutka tultiin ihan, voi sanoa, että nojattiin toisimme, mutta vielä lähti Petri ykkösenä siitä mutkasta eteenpäin, että siinä oli kyllä saama käydä huonostikin, mutta nyt annettiin kyllä taas kaikki. Hyvä erä, kakkonen tasasta ajoa, et ei mitään, nyt kaksi kakkospaikkaa ja vielä yksi erä jäljellä, niin katsotaan miten sitä tulee. Joo, tuli pitkä tauko. Varmaan 3 varttia on viimeistä erää odotettu. Ikävä tuossa edellisessä tai se oli niinku pikku ysäri. Kerkesivät 2 kerrosta ajaa viimeistä erää, niin siellä oli sattu niinku haaveri ja jouduttiin sitten kaveri siirtämään lanssia ja odottamaan toista lanssia. Niin, tuli pitkä tauko, mutta ei mitään. Mä oon ikäviä, aina toivossa, että ei satu. Toivottavasti nyt ei kaverille tullut mitään vakavampaa, mutta tämä on motorsporttia ja vahinkoja voi sattua vaikka. Turvavehket ja varusteet ja panssarit ja kaikki on. Ei mitään, nyt ruvetaan kelekka lämmittämään ja koitetaan löytää tsemppi viimeisen erään. Pitkä päivä, kello on 5:30 illalla. Alkaa väsyä painamaan. Tuosta suoraksi ja ajapuu sisälle. Nyt meni kyllä Davidilla todella paljon aikaa hätäkatkaisen kiinni saamiseen. Ylisirkka kärkee. Julkunen kakkoseksi. Ja siellä on Välikankaan Joona kolmantena. Villikin Marko pinkissä puvussaan 4:ntenä. Huhtasen Pertti jo kuittaa siinä mutkassa Villikin. Ja Davidilla nousee sieltä jo heti muutaman sijaan. Ja näin Ylisirkka kärjessä. Välikangas haastaa Julkusta. No ja Välikangas tekeekö ohituksen? Ei kyllä siellä Julkusella vielä kulut riittää. 7-7-7. 5.50 lynksissä. Pekko Peteri painaa siinä pienen hajuraon päässä. Huhtasesta noin Ylisirkka. Julkunen ja Välikangas ja Huhtanen. Ja rumaan kuuloisesti tulee maihin numerolla 102 Tallavaara. Siellä taas käydä kaikki raudat pohjassa asti. Ja mitäs? Julkunen on painanut Ylisirkasta ohi. Kyllä! Nyt nähdään sitten Iisalmen miehen loppukiri. Julkunen vetää kärjestä. Välikangas kolmantena välissä Ylisirkka. Välikangas leikkoo kyllä hienosti tuolta paikkaa. Hienosti vetää ajolinjaa erikseen. Huhtanen kiipii. Sieltä se on tuo Huhtasen moottori. On semmonen tasaisesti tikittävä, mutta tullaan loppuasti vauhilla. No niin, Julkunen kärjessä. Ylisirkka, Välikangas, Huhtanen. Alkako Ylisirkalla painamaan, koska Välikangas työntää koko ajan sisäkaarteista suksia edelle ja ai, ei aivan riitä siinä nopeus. Julkunen kärjessä toiseksi viimeiselle kierrokselle. Ja tiukka on tuo kolmosvääntö ja niin se vaan Huhtanen kiimee tuota välimatkaa kiinni. Tulee täältä näin 4:ntenä eikä anna nuorisolle periksi. Nuo nuoret taitaa olla yhtä vanha yhteisö kuin Huhtanen. Ja nyt on Välikangas sitten Ylisirkasta ohitte. Kyllä! Lähestyy, mutta taitaa matka nyt loppua kesken. Mutta ensi kertalaiseksi täytyy sanoa, että Välikankaan Juha. Anteeksi, oli Kankaan Joona. Ei, Juha ajaa sitten 8-luokassa. Julkunen vääntää, mutta kyllä Joona yrittää loppuun asti. Katsotaan, kuka käy maalilinjalla. En tiedä, kyllä se taisi olla Julkunen, joka sinne ensin kerkesi. Viimeisellä kierroksella hirmu paukutta piti joku kytkin tai variaattori, jotakin särkyjä.
viimeiselle maalihyppyrille tuntiin kisakaverin kanssa rinnakkain. Ehkä suksen mitalla olin keulassa, mutta tuota. Mahtava päivä. Nyt on tullut palkintojen jakkoon ja kyllä tässä niin käyttäjää Rovaniemelle. Tsu, tsu.